Penny for a thought. Uskomme, että näinä aikoina tarvitaan proaktiivista vaivannäköä toisen ajatusten ymmärtämiseen ja tunteiden tulkitsemiseen, varsinkin kun kyseessä ovat ristiriitaiset aiheet. Tässä ohjelmassa luomme rajoja rikkovaa keskustelua. Käytetään aikaa toisen ajatusten ja tunteiden tulkitsemiseen ja ymmärtämiseen. Luodaan rajoja rikkovaa keskustelua. PFT. Kuuntelet tosiaan Ida Radiota ja täällä Penny for a Thought studiossa Wanda sekä Naomi on siellä DJ Dekin takana. Ja sit meillä on tänään studiossa Hallis Josef. Ja tänään me ollaan ihan vaan keskustelemassa. Tällä viikolla on ollut naisten päivää. Niin mä vähän ajattelin, että varmasti olisi kiva jutustella vähän feminismistä, naiseudesta. Meillä on vähän tällä äiti. Hahmot kanssa kyseessä tänään. Mut alkujaan Naomi laittaa biisin soimaan, mut pysykää linjoilla, niin sit hypätään mielenkiintoisten aiheiden pariin. I don't mean to be worried. Sometimes I get scared, wish I could lie, looking for comfort. Keeping me safe, pillow and I. Life has been crazy lately. Rather chill right here, baby, baby. Got a lot on my mind, I promise I'm working it out, yeah. Don't get mad, I don't need you to ask what I'm thinking about. Cause I don't know, I can vouch, all without a doubt. Sometimes the best thoughts come from right here on the couch. Feet are up, call the plug, let me re-up. Give me space, can you ease up? Appreciate you showing me love. Just wanna be by myself now, babe. Gotta figure out those and their ways. Try to get on the same damn page. Got a lot on my mind, I promise I'm working it out, yeah. Don't get mad, I don't need you to ask what I'm thinking about. Cause I don't know, I can vouch, all without a doubt. Sometimes the best thoughts come from right here on the couch. Right here on the couch. Got a lot on my mind, I promise I'm working it out, yeah. Don't get mad, I don't need you to ask what I'm thinking about. Cause I don't know. Täällä studiossa tosiaan Penny for a Thought, PFT, PFT. Ja tänään me ollaan saatu studioon meidän kanssa Hallis Josef. Tervetuloa mestoille. Kiitti. Mennäänkö me tänään Hallis vai Halle? Mitä sä preferoit? No, ihan miten te haluatte. Te ootte mun friendsuini. Kaikki käy. Just annoit ennen lähetys mulle shitti, että miten mä lausuin sun nimen, mut nyt on sit okei kaikki. Mulla on kuulokkeet päässä, niin mä en kuulu mun oma nimeä. Ihan mä roustasin taas. Tänään on roustivapaa zone. Mut tosiaan paljon on ollut menossa maailmalla. Ukrainan tilanne on vienyt varmasti monelta tunteellista kapasiteettia ja ajatukset on ollut siellä suunnilla.
mutta tällä viikolla on myös kansainvälinen naisten päivä. Niin mä ajattelin kuitenkin, kun somet ja mediat on täynnä näitä sodan täytesteemaa ja aika paljon itse huomaa, että on kuormittunut kanssa tästä keskustelusta, niin mä ajattelin, että kuitenkin tänään keskityttäisiin tähän naisten päivään. Mitä mieltä te olette? Mun mielestä se on hyvä asia. Keskitytään siihen. Niin, ja siksi mä haluaisinkin kysyä, hypätään nyt suoraan taas niinku vakaviin asioihin. Mut miten te käsitätte sit, koska itsellä on ehkä ollut kyseenalaistuksessa, kun yleisesti tietysti mä ymmärrän, että naisten päivä on tärkeä, että Suomessa me ollaan kuitenkin ehkä suht hyvässä jamassa, tietysti aina on töitä tehtävissä, että me luodaan tasavertaista ja yhdenvertaista maailmaa, aina on parannettavaa, me ei olla koskaan missään loppupäädyssä valmiita näiden asioiden kanssa. Ja jos vertaa esimerkiksi muualle maailmaan, niin siellä mahdollisesti on vielä ehkä enemmän töitä, että me saadaan naisten asemaa nostatettua. Mutta yleisesti ehkä tämä naisten päivä nostaa mulle enemmän kysymyksiä liittyen siihen, että mikä sitten on, mitä naiseus pitää sisällään, mikä naisten rooli on tässä yhteiskunnassa, miten me esimerkiksi edes käsitetään feminiinisyys ja maskuliinisuus näissä naisten rooleissa ja miesten rooleissa. Mutta näistä kaikista kysymyksistä, niin mä haluaisin kysyä Halle sulta, että miten sä käsität naiseuden? Mitä naiseus sulle tarkoittaa? No toi on sellainen kysymys, mitä mä oon melkein kysynyt koko ikäni itseltäni. Et mikä on semmoinen nainen, miksi mun pitäisi tulla ja olla. Ja identifioidun siis itse muun sukupuolisena. Niin se on aina ollut vähän semmoinen haastava kysymys lapsesta asti, koska mä oon aina ollut vähän hämmentynyt ja epävarma niin kuin omasta sukupuolesta. Ja etenkin kun tuun islamitaustaisesta perheestä ja erilaisesta kulttuurista, niin sit mun äiti nimenomaan on halunnut laittaa mut tietynlaiseen naismuottiin. Niin sit ei oo oikein päässyt silleen vapaasti rakentaa ehkä omaa tietynlaista sukupuoli-identiteettiä, vaan se on aina tullut jotenkin ulkoa päin. Ja vaikka on ollut jonkinlainen vapaus itsellä esim. Niin kuin elokuvien kautta tai netin kautta tai lehtien kautta, nekin tulee ulkoa päin. Et se on vaan ollut mun oma semmoinen valinta mennä siihen, koska on jotenkin niin vahvasti yrittänyt mennä siihen muottiin. Mutta ehkä mitä se tarkoittaa, niin, niin mä oon aina kattonut vähän lähempänä, eli mun äiti, joka on nuoresta iästä joutunut huolehtimaan isosta perheestään ja itsestään. Ja sit kun tuli sota, niin sit se huolehti minusta ja mun pikkuveljestä Irakissa, niin kun tämä Ukrainan tilanne tuli, niin mä jotenkin yllätyin, miten mä vähän triggeröidyin siitä, tai rupesin miettimään mun lapsuutta taas ihan eri tavalla, ihan niin kuin mun äidin näkökulmasta. Että semmoinen vahva nainen, joka otti 2 pientä lasta syliin ja pakeni Irakista Turkkiin, ja sitten Turkissa oltiin noin 9 kuukautta ennen kuin tultiin Suomeen, niin kaikki tää oli mun äiti. Et ei ollut ketään muuta auttamassa. Ja mä en edes voi kuvitella sitä rohkeutta, mitä se vaatii. Sanoisitko sä, että sun äiti on ollut sellainen ehkä ydin, ehkä naisen, no jos mä puhutaan nyt tästä, niin naiseuden roolimalli sulle? Niin, vai? Ehkä se on osoittanut, että millainen on vahva nainen, tai jotenkin ehkä mä oon jotenkin surullisella tavalla ajatellut, että pitää jotenkin hylkää itseään, jotta voi selviytyä. Pystytkö sä niinku miten hylkää? No, mitä sä tarkoitat, että hylätä itsensä? No hylätä omia jotenkin tarpeitaan ja halujaan, koska sillä on 2 lasta elätettävänä tai pitämässä selvillä. Ja sit kun sä oot selviytymismodessa, niin et sä mieti omaa henkistä kehittämistä. Et sulle ei suoda semmoista ihanaa etuoikeutta.
Ja mä pystyn ehkä jonkun tapaa samaistumaan tohon, että itsekin on ollut yksinhuoltaja-äiti, mutta ei ehkä tohon extend, että on lähtenyt sodasta sulla ja pitänyt sun susta ja oliko se sun veljestä huolta. Mut kuitenkin on itse todistanut kans sen, niin kun, että on yksi henkilö vaan vanhempana kotona. Ja se on ollut kuitenkin just naista oletettu äitihahmo. Mut kuitenkin siinä ehkä sekoittuu itse tää just niin kun miehuuden ja naiseuden rooli. Että kun on yksinhuoltaja-äiti, niin sä kannat vähän niin kuin molemmat roolit siellä huushollissa. Sä hoidat jokaisen, voisiko sanoa, tehtävän. Että mitä itse näkee sen, että on ollut ehkä siinä mielessä etuoikeutettu omassa lapsuudessa. Että on kasvanut sellaisessa yhteisössä, missä on ollut tämä yksinhuoltaja-äiti, kehitysvammaisten yhteisö, Steiner-koulu, missä mä koen, että ei ollut ehkä niin vahvasti tällaisia sukupuolirooleja. Että on kasvanut sitten, käytti just paljon meidän veljen vanhoja vaatteita, ja sitten kun maalla kasvoi, niin siellä ei ollut välttämättä just se, että minkälaiset vaatteet sulle, että sulla oli vaan mitä löytyi. Ja sitten ei kuitenkaan kattonut kauheasti mitään medioita, seurannut lehtiä, ja ei ollut ehkä internet vielä samalla lailla läsnä kuin nykyisin on, niin ei tullut niin vahvaa siellä, että kuka mä olen niin kuin tyttönä tässä maailmassa, vaan oli vaan niin kuin, että okei, mä olen oma itseni. Mutta sitten on lähtenyt pohtimaan tässä, kun on ollut tämä naisten päivä, just sitä, että missä kohtaa sitten on lähtenyt ehkä tulemaan tällainen naiseuden rooli ja itsekin kyseenalaistanut sitä omaa sukupuoliroolitustansa ja tällaisia ehkä ajatuksia lähtenyt pohtimaan, että missä vaiheessa on ehkä omassa elämässä tullut kyseen tai niin kuin lähtenyt miettimään sitä, että mikä mun sukupuolirooli on. Muistatteko te, onko teillä mitään semmoista mielikuvaa, Halla, sä mainitsit ainakin, että ehkä nuoresta asti on ollut vähän semmoista kyseenalaistusta siihen omaan tyttöyteen ja naiseuteen, mutta onko jotain semmoista tiettyä hetkeä ehkä, milloin, mikä on painunut mieleen, milloin on tullut sellainen vahva kyseenalaistus, että hei, onko tämä nyt se mun sukupuoli, mikä mulle on määritetty, mikä mulle on annettu ja mihin mä voin identifioityä, vai missä vaiheessa on sitten lähtenyt kyseenalaistamaan sitä enemmän ja enemmän? Haluatko vastaa vai? No mulla ei ehkä ole sellaista selvää hetkeä, niin. Mutta kyllä mä niinku ehkä lapsen aina huomasin se, että oli ehkä sellainen tomboy enemmän, että just käytti veljen vanhoja vaatteita ja en mä ehkä ollut koskaan niin mukava tai more, niinku that comfortable, kun tenniksessä oli jotain, niinku sulla oli tällaiset minihameet ja mekot, mitä sun olisi pitänyt kisoissa käyttää, niin mä siinä kohtaa kans huomasin, että mä en tuntenut itteeni niin mukavaksi niissä asuissa. Mä oon itse tykkäs käyttää jo sortseja ja muita, ehkä enemmän tällaisia poikamaisia vaatteita, mitä me yhteiskunnassa katsottiin. Mutta ei sitä silleen niinku, en mä tiedä, kyllä mä jossain vaiheessa sit lähdin sitä kyseenalaistamaan, varsinkin sit kun lähti tutkimaan enemmän sitä sukupuoliroolia, niin rupes kyseenalaistamaan sitä, että onko tää nyt tarpeellista, tällainen binäärinen ajattelu, miehet ja naiset. Ja sit sitä kautta lähti pohtimaan sitä omaa identiteettiinsä ja sit koki, että ehkä mä en ole niin feminiininen, niin kuin siihen naisen muottiin menevä, enkä mä ole miehen muottiin menevä. Niin sit huomasi sen, että tää binäärin ajattelu ei ehkä anna tarpeeksi tilaa myöskään sille mun omalle identiteetille, mun ja sukupuolelle. Binäärinen kapitalismi. Joo. Ja sitä se just on, että ne niinku, alkaa jotenkin kaupitella sitä sukupuoli-identiteettiä jo lelujen kautta. Koska mä olin just miettiä, että lapsena ei, mä en oikein ikinä kiinnostunut mistään barbeista tai tollaisista jutuista. Mä kiinnostuin niin sanotusti poikaleluista tai jostain peleistä ja sarjakuvista ja kaikesta tollaisesta. Mm. Se on se, niin. Binäärinen kapitalismi. Joo. Vaikka mäkin itse samaistuin aika pitkälti tuohon, että oli kasvomaalla, niin ei ehkä ollut just niin selviä sukupuolirooleja. Ja sitten urheilu tietysti onhan tenniskin silleen, jos siinä minihameiden kautta tietty pukeutuminen. Ja koulussakin aina laitettiin tyttöjä jono ja siinä vaiheessa ei kyseenalaistanut itse sitä, että meni kuitenkin tietyssä määrin virran mukana. Mutta ehkä sitten selviten oma semmoinen naiseus yhteiskunnassa iski päin naamaa, jos näin voi sanoa. Työelämässä, että kun huomasit, että miten, jos olet naisena astut työelämään, miten sua kohdellaan, mitä tehtäviä sulle annetaan, että esimerkiksi useasti laitetaan keittää kahvia ja siivoamaan versus sit samassa positiossa oleva vaikka harjoittelija mies oletettu, niin hän pääsee heti siihen toimistohommiin käsiin, eikä välttämättä laiteta edes tekemään tämmöisiä niin sanottuja toimiston pyörityshommia, niin siinä vaiheessa ehkä heräsi siihen todellisuuteen, että lapsena ehkä tietyssä määrin tietysti on nämä just lelut ja tietyt tyttö- ja poikaroolit, mutta ehkä ei itsellä niin selvästi, ehkä naivina tällä jälkipäin kattoen, mutta just työelämässä iski
päin naamaa, ja sitten ehkä nyt kun keskustelu on tullut enemmän, niin sitten on kanssa ehkä kyseenalaistanut enemmän ja enemmän myös sitä omaa kasvatusta ja omaa ajattelumallia koko binäärisyyden, mieheyden ja naiseuden ympärillä. Mm. Et ehkä vähän kaikki voi samaistua siihen, että vaikea ehkä semmoista tiettyä hetkeä määritellä. Mutta mä oon ainakin itse tyytyväinen, että tämä keskustelu kanssa on ehkä laajentunut entistä enemmän tietyissä piireissä. Mutta toivon vaan, että pystyisi lisäämään ehkä tätä keskustelua kanssa enemmän ja laajemmalle. Mm. Mutta kyllä mä koen, että se just se yksinhuoltaja äiti siellä kotona on luonut aika vahvan sellaisen alkuperustan sille, että ei ole ollut, tai varsinkin meillä kotona ei ole ollut koskaan niin vahvasti se, että sä tyttönä teet tätä ja naisena sun pitäisi tehdä tälleen. Vaikka totta kai sitten taas, kun menee taas sukupolvia taaksepäin, niin meilläkin on ollut kuitenkin pappa, kuka on ollut kirurgina, lääkärinä ja ehkä vähän voisiko sanoa sovenistinen jo jollakin tasolla, että on ehkä painottanut enemmän, että miehet on arvokkaampia, mikä sitten jälkikäteen, kun on ymmärtänyt sen taustan, niin se jotenkin reflektoituu myös meidän äitin käytökseen naisena, että hän ehkä näkee itsensä alempiarvoisena jossakin määrin kuin miehet. Mutta kun on ymmärtänyt tätä sukupolvien tavallaan näkemystä kanssa sukupuolirooleihin, niin se on avartanut myös sitä omaa näkemystä omaa äitiä kohtaan ja miten hän on elänyt tässä maailmassa naisena. Ja voin samaistun sama perhevandalla ja mulla. Mutta mun mielestä olisi kiva ehkä pureutua kans vähän enemmän tähän, että miten ehkä meidän voi nyt korjatkaa, jos on väärässä, mutta jokaisella meillä on ehkä ollut semmoinen vahva naishahmo, vahva äitihahmo omassa elämässä, ehkä miten se on vaikuttanut teidän elämään ja sitten ehkä keskustella, että oletteko te käynyt jotain keskusteluja teidän äitien kanssa tai perheenjäsenten kanssa näistä omista havainnoista, mitä tulee omaan sukupuoleen, koska mitä mä oon kokenut, niin ehkä koko aika kerryttää sitä omaa ymmärrystä ja kerryttää sitä kykyä keskustella näistä asioista. Ja useasti se on ehkä helpompaa ainakin mulla ollut keskustella ystävien kanssa, mutta sitten taas se askel, että sä käyt näitä keskusteluja perheen kanssa, on mulla ollut itsellä semmoinen haaste, mihin mä en ole ehkä itse vielä päässyt. Mutta ennen kuin me jatketaan, niin musta olisi kiva kuunnella yksi mun lempparibiisi. Laita vaan soimaan, laita ihme soimaan. Tänään tosiaan kuunnellaan pääsääntöisesti naiset oletettujen biisejä. Ihan tälleen naisten päivän kunniaksi. Something intentional, some kind of magical feeling. Some sort of wonderful, I'm open to you if you're willing. You'll take from me and I'll take from you. Give and we take, yeah, that's what we do, yeah, we do. We toast the Henny and flutes, feel it from here to the moon. Some kind of weak, it sparks from the second you speak. You on my lips like a swisher, you sweet, sweet. Damn, you so sweet. Do you believe in heaven? I got a new religion, 'cause I wanted something better now. And then I found us together. I'm living for the feeling, 'cause I got a new religion. Yeah, I got a new religion now. I got a new religion. Yeah, this the kind of shit that make it feel like a moonlight in the night sky. And you're in the hood, but on the good side. And the weed smoke, hella purified. And I find the good in your bad side. When I'm in the dark, you the flashlight. Yeah, it's alright, I'll let you look through my phone. And that's how you know. Do you believe in heaven? I got a new religion, 'cause I wanted something better now. And then I found us together. For the feeling, I got a new religion. Yeah, I got a new religion. I got a new religion. Oh, middle of the night, feeling on my right for you. You should take whatever's on your mind, put it to the side, side. Shy, shy, yeah, yeah, yeah. Do you believe in heaven? Yeah. I got a new religion.
wish something better now. And then I found us together. I'm living for the feeling. I got a new religion. Yeah, I got a new religion. I got a new religion. Takaisin täällä studios, Penny for a Thought. Taas teidän studio-hostit Wanda ja Naomi sekä Hallis Josef paikalla. Koko nimi. Mä harjoittelen tänään oikein monien vuosien edestä. Ihanaa. Aiemmin tuossa puhuttiin tosiaan vähän meidän omasta taustasta, mikä on vaikuttanut meidän omaan käsitykseen naiseudesta. Ehkä enemmän justiinsa siitä yksinhuoltaja äidin näkökannasta. Ja jäätiin siihen, että mä halusin kysyä teiltä, että ootteko te käynyt nyt, kun te olette ehkä herännyt omaan sukupuoli-identiteetin tai lähtenyt kyseenalaistaan, en tiedä missä vaiheessa omaa polkuanne ootte oman sukupuolenne kanssa, mutta ootteko te käynyt keskustelua yleisesti perheenjäsenten kanssa tai teidän äitien kanssa? No, Hallis? Mä olin valmis, että taas sanoit, että oliko sulla jotakin? Vai olitko sanomaan sitä? En ollut, otan vaan mikki haltu. Okei. No en ehkä tästä ei-binäärisestä näkökulmasta, mutta kyllä mä oon ihan pienestä asti kyseenalaistanut jotenkin mun oikeuksia tyttönä, naisena. Ja, mitä sä tarkoitat oikeuksilla? No silleen, että et minkä takia mun veli saa olla yö myöhään, miksi mun pitää tulla aina kotiin 8 ja kaikkea tämmöistä niinku, omiin vapauksiin ja multa odotetaan tietynlaista. Mutta tämä ei liity hirveästi mitenkään mun kulttuuriin, vaan enimmäkseen niinku mun äitiin, joka se vaan mietti liikaa, mitä muut ihmiset ajattelee, miten se kylä ajattelee, miten yhteisö ajattelee meistä perheenä. Et silloin se on kasvanut niin erilaisessa perheessä, että pitää aina olla joku kiiltokuva siinä edustettuna. Ja musta tuntuu, että toi on semmoinen taakka, joka on pysynyt vielä muuhunkin tähän asti. Että pitää jotenkin edustaa tai olla kiiltokuvana maailmalle. Ja sit siinä ehkä välillä unohtaa tuoda sitä sisäistä minää myös ulos, tai se jää vähän niin kuin ehkä välillä takapakkiin, mutta kyllä tässä on kehitelty ihmisenä, ja mä muuten istuisi tässä teidän kanssa. Vähän vaati suostuttelua tänään kyllä. Mutta pakko sanoa, että kyllä toi niinku keskustelu muidenkin ihmisten kanssa, niin musta se vaatii aina sitä kanssa, että sä käyt sen keskustelun itses kanssa vahvasti, ja ehkä niiden ihmisten kanssa sun ympärillä, kenen kanssa sä haluat ensin käydä sen keskustelun, ehkä kenellä on samaistumisen pintaa enemmänkin siinä, että mulla on ehkä sama vähän mikä Hallella siinä, että ne keskustelut ehkä vanhempien kanssa on erilaisia kuin mitä ystävien kanssa. Että sit monesti puhuu, että en mä tiedä miten mä selittäisin sitä, mutta mä oon ehkä tajunnut sen, että meidänkin vanhemmilla on se oma näkemys sukupuoli-identiteetistä ja sukupuolirooleista, mutta se on myös mitä ne on sisäistänyt siltä aikakaudelta. Niin sitten se on monesti senkin takia se keskustelu menee sukupolvien, niin kun, tai niin kun se keskustelu on erilaista eri sukupolvien kanssa, kun sä käyt sitä keskustelua samanikäisten ihmisten kanssa. Niin ne ei ehkä tutustu siihen prosessiin, miten meidän ystävät niin kun tutustuu siihen meidän kasvuun ja prosessiin ja miten niin kuin me ollaan meidän ympäristössä. Ja en tiedä, musta tuntuu, että se on niin väistämätöntä, että on semmosia asioita, mitä äiti ei kerro itsestään mulle, ja mä en tuu ikinä kertoa sille semmosia asioita. Mm-hmm. Musta tuntuu, että toi on semmonen asia, joka on vaan väistämätöntä kaikissa perheissä. Että mikä on se asia, tai mikä on se suhde, mitä pitäisi olla perheen kanssa, tai pitääkö niitten tietää kaikki?
Mm. Ja toi on jännä juttu, koska meilläkin on ollut paljon keskustelua ja melkein ei välttämättä ole ollut semmoista elämän jakamiskulttuuria, jos voi sanoa, perheen sisällä. Ehkä sekin on lähtenyt kehittyä viime vuoden parin aikana, mutta sitten on miettinyt, että paljonko siitä on riippuvaista siitä, että on ollut just yksinhuoltaja äiti, että siinä iässä, kun on ollut vasta lapset, kaikki tosi nuoria, että siinä iässä onko pystynyt edes jakamaan sitä arkea vai onko siitä tullut semmoinen normi, että okei, mä oon se vanhempi, nämä on ne lapset ja me ei hirveästi keskustella semmoisista arkiasioista, että onko se vanhempi kokenut niin paljon, että on yksin niiden asioiden kanssa, että ei ole viittynyt jakaa ja miten he on valmiita sitten mukautumaan tähän suhteeseen, mikä tänä päivänä on ja näkemään esimerkiksi meidät aikuisina ja näkemään, että me ollaan valmiita käymään niitä keskusteluja. Ja mä koen kuitenkin, että jokainen me ollaan omalla polullamme. Mun pitää käydä niitä vähän, mitä Vanda sanoi, käydä se keskustelu itseni kanssa. Ja mä toivon kuitenkin, että sitten se meidän äiti käy niitä keskusteluja itsensä kanssa. Ja että pikkuhiljaa pystyisi rakentamaan sitä suhdetta ja rakentamaan sitä keskusteluyhteyttä yhä syvemmäksi ja syvemmäksi. Mm. Ja sitten mulla on vähän sellainen, että mulla en niinku koe, että mä tarviin myöskään sellaista validaatiota välttämättä meidän äitiltä tässä kohtaa siihen mun omaan sukupuoli-identiteettiin. Että itse on sen kanssa, että itse hyväksyy kuka on ja sitä kautta sit kutsuu ihmiset osaksi sitä omaa elämää ja sitä kuka sä oot sen sijaan, että niinku hakee hyväksyntää välttämättä. Niin mä oon ehkä siinä suhteessa, että vielä työstää totta kai sitä häpeää, mitä Halle säkin toi tuosta tauolla, kun kuunneltiin tuota biisiä, niin toit esille tuon häpeän liittyen just sukupuolirooleihin. Niin haluatko sä vähän jakaa myös kuulijoiden kanssa tätä sun havaintoa, mikä liittyy just tähän häpeään? Niin tai ehkä kysymyksiä? Niin, no siis tää on vaan mun oma siis näkökulma tähän ja en siis yleistä tai en kerro, miltä muilta ihmisiltä tuntuu, mutta jotenkin kasvaessa on aina vähän häpeillyt sitä, että on tyttö ja nainen tai tässä niin kuin kehossa. Ja ehkä se on johtunut siitä, että tälleen muun taustasena on myös joutunut ekstra enemmän todistaa tälle yhteiskunnalle, että mä oon tarpeeksi älykäs ja mä oon yhtä fiksu kuin te. Ehkä just se, että kun on niin kuin tummat piirteet ja niin kasvaessani Tammisaaressa, missä on paljon niin kuin vaalean piirteisiä tyttöoletettuja tai naisia, niin sit mä aina halusin olla kuin ne. Mä muistan aina, kun tuli Lucia. Mä halusin olla se, jolla oli se kruunu päässä ja blondit kutrit ja bla bla bla, mut pääsitkö sä ikinä Lucia? En. Joka vuosi ne sanoi mulle, että no mut ethän sä pääse, et sä oot tumma. Sä et sovi siihen prototyyppiin. Ja sit kävi vasta niinku vuosia myöhemmin, kun mä sain selville, että Santa Lucia ei ikinä ollut blondi. Eikö? Ei, siis sehän oli espanjalainen. Ei, siis se oli tumma. Se oli tumma. Me ollaan tehty oma juttu me täällä Suomessa. Niin, et ehkä just toi, että Lucia on aina ollut mulle semmonen kauhujen roolimalli. Että mä halusin olla kuten se, mutta mä en ikinä päässyt siihen kiiltokuvalle asti. Tai että se on vaan niinku ollut fyysisesti vaan mahdotonta. Ja ehkä siinä on myös, niin ehkä se häpeä on tullut myös siitä, että häpeä jotenkin omaan taustaan ja tähän niinku naisen rooliin, että miten tässä pitäisi jotenkin olla. Tai mä olin silleen myös, että miksi mä en ole tarpeeksi kiinnostunut meikeistä, miksi mä en ole tarpeeksi kiinnostunut näistä barbinukeista ja bla bla. Ja jotenkin, I don't know. Tämä on mielenkiintoinen pointti, koska itselläkin oli just siinä, että ei ollut hirveästi kiinnostunut meikeistä osittain sen takia, että ei ollut tietystikään tarjontaa tumemmalle iholle. Ja sitten nyt on kanssa ehkä miettinyt sitä, että olisiko tämä mietiskelyprosessi, pohdinta samanlaista liittyen just sukupuolirooleihin, jos ei olisi näitä erinäisiä muitakin kerrostumia tässä alla. Justiinsa se, että sä et valmiiksi jo sovi siihen naiseuden muottiin, mitä täällä Suomessa on just Lucianeidon kautta luotu tai Suomineidon kautta, että se muuten putoo tosi kauas siitä naiseuden roolista, naiseuden representaatiosta, mitä meillä täällä on, niin miten se sitten on antanut tilaa esimerkiksi omalle naiseudelle ylipäätänsä, vai onko se puskenut sitten kyseenalaistamaan entistä enemmän?
sitä omaa sukupuolta. Ja kyllä mä koen just toi Lucia-muistot, mitä sä sanoit koulusta, niin nykyisinkin kun mä katson jotain lapsuuden kuvia, mistä joku Lucia-päivä tai oli tällaisia, mitä on kansallismekkoja, ja sit kun sä näet itses kaikkien muiden kanssa, niin sä oot että mä en todellakaan jotenkin sovi tähän, tai niinku, että sä stand out siinä kuvas hyvin vahvasti, just joku kansallispuku päällä, minä ja Naomi ainoat ruskeat siinä luokassa, niin se jotenkin on silleen, että tämä ei jotenkin mene siihen muottiin, mitä on puskettu. Että sä et itsekään näe itseäsi tietyissä asuissa tai tällaisissa tietyissä paikoissa. Jep. Niin kyllä mä itsekin samaistun tuohon, että tollan ehkä, mä en tiedä kutsuisinko mä sitä häpeäksi, mutta ehkä enemmän sellainen riittämättömyyden tunne. Ei ole tarpeeksi nainen. Musta tuntuu, että itse ei ole tarpeeksi feminiinin ehkä siihen naiseuden rooliin. Ei tykkää välttämättä olla sellainen, niin kuin, että mekot päällä, meikit päällä, niin siro ei ole ehkä just siihen valkoisen naisen muottiin menevä. Mm-hmm. Siinä on niin monta eri kerrostumaa, minkä takia ei ole löytänyt tarpeeksi sijaa siinä naiseuden muotis, mitä meillä on. Niin. Että se, kun on mennyt, yrittänyt lapsuudessa päästä mukamassa siihen muottiin, että on halunnut olla normaali ja kuuluu joukkoon, niin sitten on jotenkin... mikä se on limittannut? Mikä se on suomeksi? Rajoittanut sitä omaa potentiaaliansa ja kuka on. Niin, ja silti mä halusin olla. Tai mä vaan muistan, että se oli niinku mun pitkäaikaishaave ja mä tutkin ja mä tein kaikkeni olla osaksi jotain tyttöjen laumaa, mutta ne ei koskaan hyväksynyt mua ja mä oon hankala. Mut miten toi riittämättömyyden tunne on niinku ehkä nykyisin näyttäytynyt teidän elämässä? Työelämässä, koulussa. No siis musta mä koen syvää huolta. Niin. Musta tuntuu, että se on mulla jatkuva edelleenkin taistelu. Musta mä oon maininnut aikaisemmissa jaksoissa, että edelleen tekee jatkuvasti töitä sen oman riittämättömyyden kanssa ja sen, että löytäisi sitä omaa arvoa itsestään ja itserakkautta. Ja mä en usko, että sekään välttämättä ainakaan, kun tietää oman taustansa ja näin, niin että se ikinä tulee ehkä niin given, että se on itsestäänselvyys mulle, että mä tiedostan sen itseni kanssa, että mä joudun tekemään sen kanssa koko elämäni töitä, mutta toivoisin vaan, että sais sen jotenkin kestävämmäksi ja ehkä tasapainoisemmaksi. Mutta en mä tiedä, niin kuin miten suoranaisesti sit se riittämättömyys, ehkä sit se ilmenee just huijarisyndroomana, että on niitä hetkiä, että kyseenalaistaa itseensä ja ei luota itseensä, ei luota muihin, puskee ihmisiä poispäin. Ehkä... Niin, no ehkä semmosia konkreettisimpia, mitä nyt tulee mieleen. Tiiä, miten sulla on? No mulla tuli heti ekana mieleen rakkaus. Romantikko. Mä en edes halunnut jaksanut hypätä tohon veneeseen. Mä yritän parhaan. Ei, mut. Toi on niin hankala kysymys. Rakkaus. Toi muoto on vaan muuttanut muotoaan niin monta kertaa näiden vuosien aikana. Musta tuntuu, että se varmaan tulee kestää läpi elämän. Mm-hmm. Se vaan riippuu siitä, miten me käsitellään sitä, että miten me eletään sen kanssa. Koska eihän me voida sivuuttaa niitä asioita. Eihän me voida sivuuttaa niin sanotusti meidän pahoja piirteitä tai demoneita ulos tai whatever, että niiden kanssa pitää vaan istua ja niiden kanssa voi vaan be above it ja elää niiden kanssa. Ja toi just niin kuin säkin sanoit, että se muuttaa muotoa, että itselläkin on silleen, että okei, jes, ihanaa, mä havainnoin tän ja nyt mä tiedostan tämän asian itsestäni enemmän. Mut sit se ilmenee niin eri muodossa, joka kerta riippuen seurasta, että just viime viikolla käsitteli omaa riittämättömyyttä liittyen ehkä just kaveripiireihin, että kun on ollut kokemukset, ehkä eli aika paljon semmoisessa omassa kuplassa ja tennismaailma vei mukanaan, ettei hirveästi ollut semmoista sosiaalisointia sen ulkopuolella, että koulussa oli hyvä porukka ja tenniksessä jonkin verran ystäviä, mutta ei ollut sellaista, tiedätkö, ydinporukkaa, että tämä on vaikka meidän esimerkiksi mimmiryhmä tai tyttöjen jengi tai mitään semmoista, että vasta vanhemmalla iällä. Ja sitten kun tuli semmoisia kokemuksia, että jäi ehkä ulkopuolelle tai niitä oli niin monta kokemusta, niin aika ajoin edelleenkin, niin kuin mä sanoin, kyseenalaista niitä ystäviä ja tahtoo ehkä mennä siihen tunteeseen, että mä oon ulkopuolinen, jopa ehkä hakeutuu siihen ja luo semmoisia omia todellisuuksia omassa päässänsä. Toi on paha, mä tunnistan ton. Ja mulla itse, haluatko sä sanoa? Ei, kun mä vaan mietin, että oiskohan se sitä, että sä havahdut periaatteessa tähän nykyhetkeen, niin jotenkin...
niin, että sä havaudut just siihen nykyhetkeen, että wow, että nyt mä istun tässä ja mua ympäröi nämä ihanat ihmiset ja ihanat ystävät. Ja et totta kai lapsena, kun sä oot ollut siinä tennismaailmassa, niin se on aika iso osa sun niinku elämää, mitä se otti. Mm. Niin sit välillä sitä havahtuu, että wow, että sitä ei oo enää, että nyt mä oon tässä. Niin, onko se enemmän sen silleen, että sä et kyseenalaista pelkästään, vai onko se sitä, että sä käyt läpi jotain niin kuin menneen osan eroa? Tai? Mm. Varmaan toikin, että on vaikea hyväksyä se niin kuin tämän päivän itsensä, ehkä se kyseenalaisuus, kun kyseenalaistaa muut, niin ensimmäisenä sä kyseenalaistat itseäsi, mikä tää sanotaan, että kun sormi osoittaa ulospäin, niin 3 sormia osoittaa itseensä päin, niin se, että jotenkin löytäisi sen hyväksynnän ja läsnäolon voiman siihen hetkeen. Ja sit mulla tuli, mä tuon ehkä takas tähän aiheeseen. Joo, sori, tää lähti nyt hallalkopsykologisoimaan. Tää ei oo mikään terapiasessio nyt. Mut mulla tuli ehkä mieleen itselläni tossa niinku, et miten toi näyttäytyy, toi riittämättömyyden tunne ehkä nykyisin omassa maailmassani. Huomaa sen, että kun on yritysmaailmassa ja siellä on aika vahvasti yritysjohdossa vielä se niinku mieheys. Ja tiedätkö, siellä kuitenkin arvostetaan sellaista kovia arvoja ja kovaa tietämystä ja tällaista, niin huomaa sen, että monesti tulee sellainen tilanne, että tuntuu, että joutuu todistelemaan itteensä. Ja tänäänkin oltiin Aamin kanssa sellaisessa, mikä Women in STEM, Science, Technology, Engineering New York High Society. Just näin. Mut siellä oli hyvä pointti, just se tuotiin esille, että monesti kun sä naisoletettuna astut työpaikkaan, uuteen paikkaan, sut on rekrytty sinne, niin siinä kohtaa jotenkin ajatellaan, että sun pitää vielä kuitenkin todistaa itsesi, vaikka sä oot käynyt jonkun rekryprosessin läpi ja on todettu, että sä oot se oikea ihminen siihen paikkaan. Mutta sama, jos tulee joku mies oletettu, niin heti kun sä oot päässyt sen rekryprosessin läpi, sä astut sinne työpaikkaan, niin heti ollaan se, että hei Janne tai Timo, tiedätkö, sä oot niinku ilmeisesti se oikea henkilö tänne ja sä et enää joudu käydä sitä todistelua läpi. Ja myös siinä kohtaa, kun tulee joku kritiikki tai annetaan palautetta työpaikalle, niin saatetaan naisille, että ihan hyvää duunia teit, mutta miehillä on se, että hei, Janne, sä teet hyvää duunia, mutta hei, jos haluat tulla johtoon, niin tiedätkö, sun kanssa siis, niinku, käyttää aikaa noihin juttuihin. Että myös se tsemppaaminen, että halutaan nostattaa miehiä sinne johtoon ja miten heitä kannustetaan tiettyihin positioihin versus se, miten naisia sit ei lähdetä edes saattamaan tiettyihin paikkoihin. Että tosi paljon erilaisten asioiden kanssa itsekin struklailee vielä. Ja on miettinyt paljon, että millaista tämä oma elämä olisi, jos olisi mies oletettu yritysmaailmassa. Että millaisten asioiden kanssa siinä kohtaa kamppailisi ja minkälaisia ehkä mahdollisuuksia sä saisit versus mitä nyt tällä hetkellä saa. Mutta otetaan biisi tähän väliin ja hypätään takas keskusteluun. Nyt vähän... Thank you.
Penny for a Thought ja jatketaan taas naiseuden aiheesta, feminismistä. Ja me ollaan aika paljon nyt tämän jakson aikana puhuttu siitä, tai meidän suhteesta omaan sukupuoli-identiteettiin. Joillekin se on vielä epäselvä. Eikä se tarvitsekaan olla kiinteä homma, se muuttuu päivästä riippuen ja tilanteesta muuttuen ja vuodesta. Milloin muuttuu. Mutta sitten olisi kiva vähän puhua, kun ollaan puhuttu ehkä meidän omista taustoista ja tällaista, mutta mä koen kanssa, että joo, meillä on tehtävä, että me itse rakastetaan itseä, me löydetään se oma sukupuoli-identiteetti, me tutkitaan omaa suhdetta omaa identiteettiin, mutta miten tässä niinku yhteiskunnallinen narratiivi, mitä me yhdistetään sukupuolirooleihin, niin mitä te koette yhteiskunnallisen muutoksen liittyen naiseuteen ja maskuliinisuuteen ja feminiinisyyteen? Todella kiteytetty kysymys. Tämä ei ollut ehkä niin hyvin muodostettu. Ei ollut ehkä niin hyvin muodostettu kysymys, mutta oli hyvin laaja. Niin mä vähän niinku kamppailen, että mistä mä aloitan. Koska mä koen kuitenkin, että me eletään hyvin sukupuolittuneessa yhteiskunnassa. Alkaen lasten leluista, miten me kasvatetaan lapsia. Että miten esimerkiksi vanhemmat on itse käsitellyt niitä opittuja rooleja ja opittuja käytäntöjä ja toimintamalleja. Koska esimerkiksi tosi nuoresta asti me lähdetään ohjaamaan nuoria pienistä jutuista lähtien, on siis just nämä lelut tai mitkä urheilumallit ja miten me annetaan tilaa miehille esimerkiksi itkeä tai miten me annetaan tytöille tilaa olla ne tomboyt. Niin eli esimerkiksi pelkästään se, ja mun mielestä mä haluan vaan tuoda tämmöisen uuden kelan, minkä mä tänään opin just tästä tapahtumasta, minkä Vanda mainitsi ja tuli esille, että onko ne ongelmat, mitä me yritetään yhteiskuntana ratkaista tällä hetkellä, niin onko ne sukupuoliroolittuneita tai sukupuolijakautuneita. Ja mä lähdin miettimään sitä, ja mun mielestä joo, ongelmat on hyvin, koska me nähdään ongelmat, me havainnoidaan maailmaa tosi eri lailla, niin ne ongelmat, mitä me havainnoidaan, on kanssa tosi erilaisia, riippuen siitä meidän taustasta. Niin miten me pystytään edes lähteä ratkomaan ongelmia, jos ne ongelmat on tosi erilaisia jokaiselle ihmiselle. En tiedä, heittelin vaan asioita. Mä en tiedä, Halle, onko sulla jotain järkevämpää sanottavaa? Tuossa oli tosi paljon järkeä ja sun pitää ystävänä sanoa noin. Ei, oli. Mä olen vaan miettinyt, että miksi mä en ole sosiologi. Tai mä otan nyt vaan kopin tosta, tai mitä niinku aikuiset tai vanhemmat, niinku niillä on ne toimintamallit, mitä ne tarjoaa tai antaa niille lapsille, koska sehän on se, että lapsi ei sille automaattisesti ajattele, että minä olen jonkin, tai mä en tiedä, poika vai tyttö, tai sille sehän on niinku myös opittu asia. Ne osaa kyllä erottaa, että okei, että on ehkä erilaiset sukupuolielimet ja näin, mutta lapsilla myös se, että niiden on pakko jotenkin selviytyä. Niillä tulee semmoinen selviytymisvaisto, että pitää matkia aikuisia tosi vahvasti, jotta ne voi myös muodostaa oman identiteetin. Niin sit ne matkii, mitä aikuiset sanoo, miten ne käyttäytyy, elehtii, niin sit siinä on just se, että meidän edellinen sukupolvi niin oli tosi binäärinen, niin kuin kaikki pukeutumistyylit ja miten käyttäytyä, miten olla, missä työpaikassa olla, mikä on se sun työpaikan rooli tai asema, niin mä uskon, että tässä niin kuin toivottavasti vuosikymmenien päästä, jos me eletään ihan turvallisessa maailmassa, niin asiat tulee muuttua tai tuolla sukupuolijutuilla tulee muuttumaan. Et ehkä päiväkodeissa ei ole enää semmoista, että pojille nämä autolelut ja tytöille tämä nukketalo. Et ehkä siinä on erilaista selviytymistä. Ja sitten mulla tuli tällainen kela tässä mieleen, että musta tuntuu, että nykyisin jotenkin yhteiskuntanakin me pyritään vapautumaan tästä binäärisestä ajattelusta silti eläen siinä binäärisessä todellisuudessa. Että on tää niinku non-binary, muun sukupuolinen ja näin edespäin, että kaikki kuitenkin verrannollistaan siihen binääriseen ajatteluun. Niin mä koen jotenkin, että miten me pystyttäis menemään johonkin toisenlaiseen todellisuuteen, missä me ei edes katsottaisi sukupuolirooleja tästä binäärisestä näkemyksestä. Niin sen mielestä musta tuntuu, että se vaatii tosi paljon, että me pystytään katsomaan maailmaa aivan eri lailla.
kuvittelemaan aivan erilainen, koska kuitenkin meillä jokaisella on rakennettu sellainen sosiaalinen konstruktio, miten me nähdään maailmaa, mikä sisältää tämän binäärisen ajattelun. Mulla itselleni on tullut tämä kysymys, se, että miten me voitaisiin muuttaa sitä meidän todellisuutta, miten me katsotaan maailmaa. Koska mä en tiedä tässä niin paljon, mutta mitä mä oon jotenkin kuullut, että jossakin esimerkiksi heimokulttuureissa ei ole ollut back in the day tällaista mies-naisjaottelua. Että on ollut enemmän vapautta niissä sukupuolirooleissa, enemmän vaihtoehtoja sukupuolissa myös. Toi on mun mielestä hyvä ajattelu, että miten me pystyttäisiin huomaamaan erinäisiä todellisuuksia, missä me eletään. Mutta sitten justiinsa, kun me tuotiin esille justiinsa, että joo, vanhemmilla on rooli, mutta niin on myös erinäisillä yhteisöillä ja yhteiskunnalla. Koska nuoresta asti siinä vaiheessa, kun me lähdetään erottamaan meidän omaa olemusta, meidän olemista tässä maailmassa, siitä äidistä tai muusta vanhemmista, on se sitten isästä, äidistä tai muista, niin siinä vaiheessa me lähdetään erottamaan oma identiteettiä, että miten mä oon erilainen kuin mun vanhempi. Ja miten siitä lähdetään sitten kehittämään sitä omaa identiteettiä, että miten mä oon erilainen kuin muut ihmiset ja eri kanssakäymisissä sun lähtee kehittymään se oma ymmärrys itsestäsi. Eri piireissä sä saatat olla vaikka se fiksu, sä saatat olla jossain piirissä urheilullinen ja pikkuhiljaa sulla alkaa muokkautumaan se oma tarina, kuka sä oot tässä yhteiskunnassa ja kuka sä oot itsellesi. Ja sitten valitettavasti tässä yhteiskunnassa tietyt piirit, tietyt olettamukset puskee edelleen tiettyyn ajattelumalliin, missä meillä on binääristä ajattelumallia. En tiedä, jaoin vaan omia ajatuksia, mitä joo, tässä tuli tässä kelloi. Hetkessä. Hallella on selvästi jotain ajatusta. Ei, kun se on vaan semmoinen pohdinta, että niinku, miksi pitää olla aina jotain, mihin pitäisi olla jotenkin verrattavissa. Tai kun mä jotenkin silti näen, että tämä binäärinen juttu, se vaan niinku juontuu tuosta kapitalismista ja varmaan myös siitä, että joillekin se on vaan helppo mennä siihen muottiin, jotta voi vaan olla. Tai että se on vaan jotenkin turvallista ja että ei ole jotenkin annettu ehkä vapautta tietyissä yhteiskunnissa ja yhteisöissä vaan vapaasti ajatella omaa itseään tai omaa jotenkin olemustaan. Nythän niin, me mennään kuitenkin jatkuvasti semmoiseen ultra yksilölliseen minään. Et kaikki jotenkin keskittyy siihen niin kuin itseensä. Mä toivon, että tämä binäärisyys ei tule linkittyy liikaa kapitalismiin. Tulevaisuudessa tosi naivistinen ajatus, mutta niin. Hyviä kelloja. On hyvä unelma. Onko se semmoinen dystooppinen ajatus? Semmoinen mehukas dystooppinen ajatus, että kaikki on vaan jossain vaiheessa ei-binääristä. Ja kyllä mä itsekin toivoisin. Mutta kyllä mäkin toivoisin, että päästäisiin pois. Että musta tuntuu, että tosi paljon nykyisin meillä on tällaista mustavalkoinen ja mies ja nainen ja etkö tosi paljon tässä joko tai ajattelemista, mikä mun mielestä lisää sitä polarisoitumista ja kitkaa tässä yhteiskunnassa. Mutta miten me voitaisiin enemmän antaa myös tässä sukupuolirooleissakin tilaa ihmisten monimutkaisuudelle. Koska mä koen, että meidän identiteetit ja me ihmisin ollaan niin moniulotteisia. Meitä ei voida laittaa tällaisiin bokseihin, että sä oot joko nainen tai sä oot joko mies, sä oot joko musta tai sä oot valkoinen. Että miten me pystytään antaa tilaa tällaisissa eri identiteetin määritelmissä. Myös sille, niin kuin, mitä mä sanoin ihmisten moniulotteisuudelle. Ja mitä mä ehkä lisään kanssa tuossa, että kun sä toit Halle esille kanssa tuon binäärisen kapitalismi, mitä sä käytit? Binäärinen kapitalismi. Joo, koska tavallaan mitä vanhakin, mä oon sulta tämän kuullut tavallaan, että miten ne vanha yleisestikin miehet käytti korkkareita, on käytetty hameita ympäri Eurooppaa, on riippumatta siitä, onko se tyttö vai poika. Mutta sitten pikkuhiljaa me ollaan lähdetty yhteiskuntana niinku muokkautta, on se sitten muodin kautta lähdetty lisäämään erinäistä normatiivisuutta. Niin toivois kanssa jotenkin, että jatkossa ihmiset, kello on valtaa, niin hyväksyis sen, että sun teoilla on kanssa vaikutusta. Koska tosi pitkään erinäiset yritykset ja toimijat on ajatellut, että me ollaan poliittisesti riippumattomia, että meidän ei tarvitse valita puolia, mutta sitten ei ole nähty, että joka tapauksessa, kun se toimii tässä yhteiskunnassa, niin useasti meidän teot kuitenkin ottaa kantaa tai normalisoi jotakin, haluttiin me tai ei. Että se hyvä tahtoisuus ei poissulje sen vaikuttavuutta. Niin, ja toihan
toihan myös juontuu valistusajasta täällä länsimaissa, että et on jotenkin koettu rakentaa semmoinen tietynlainen sivistynyt sivilisaatio ja sitä. Mutta ollaanko me niin sivistyneet? No, kyllä sä tiedät, mitä meinaan. Halusin vaan heittää tällaisen niin, kysymyksen. Näsäviisi. ja sitten myös se geopoliittinen näkökulma myös astui siihen esim. Että Ranska halusi olla näyttää oman valtansa ja Iso-Britannia halusi osoittaa omaa valtansa ja Espanja niin edelleen, joka, mikä sitten siirtyi niin kuin imperialismiin. Se oli tässä katsotaan sama aika kello. Mutta mä haluaisin vielä sanoa tuossa, niin kun sä sanoit valta, niin tämä kaikkihan tulee loppujen lopuksi kyse vallasta. Ja tämä patriarkaalisuushan on kanssa yksi tällainen sortava järjestelmä, missä ollaan luotu valta-asemia joillekin ihmisille ja joillekin ei. Ja tässä kohtaa, mitä tarkoitan just tässä niin kuin patriarkaalisuudessa sortavissa järjestelmissä, että ollaan tehty, on tällaisia, mitä on ladder. Mikä tää on portaikko, ja niin sanotusti, että jos sä oot portaikon yläpuolella, niin sulla on enemmän mahdollisuuksia, sut nähdään enemmän luotettavana, arvokkaampana ja näin edespäin. Ja patriarkaalisuudessa just on tää, että mies oletetut nähdään arvokkaampina, enemmän luotettavina, ne saa enemmän mahdollisuuksia kuin naiset. Ja sit kun sä lisäät tän intersektionaalisuuden tähän, missä tulee tää valkoisuus, ja ruskeus, niin kun sä oot valkoisempi, niin sä saat enemmän niitä mahdollisuuksia. Kun sä oot ruskea, sä saat vähemmän mahdollisuuksia, sut nähdään vähemmän arvokkaana. Niin loppujen lopuksi, tää oli ihana, että sä toit loppujen lopuksi tämän vallan tähän esille. Että miten tavallaan ihmiset, ketkä on vallassa tässä kohtaa, ehkä miesoletetut valitettavasti, miten ne on myös valmiita jakamaan sitä valtapositiotansa ja luopumaan ehkä omista etuoikeuksistansa jossain määrin. Hyvä. Mun mielestä preach one, I'm all about it. Mutta koska meillä alkaa aika loppumaan, niin vielä viimeinen kysymys Hallelle, koska sä puhuit tuossa jossain välissä rakkaudesta. Romantiikasta. Mikä se on? Ainainen romantikko. Mm-hmm. Mitä ajatuksia sulla on viime aikana ollut rakkaudesta? Haluatko sä lopettaa tämän sen rakkauden sanomaan? No ehkä ei pelkästään romantiikasta, vaan ihan se, että meidän pitää oikeasti oppia tuntemaan rakkauden kieltä, jotta me voidaan selviytyä tulevaisuudessa ja elämässä. Että ei olisi niin paljon vihaa. Sitähän se on. Äidin rakkaus vei mut ja mun veljen tänne. Niin. Ja antaa tilaa rakkaudelle. Antaa tilaa rakkaudelle. Ja itselleen, eikä vaan keskittyä kukaan tietynlaiseen niin kuin selviytymiseen. Muuten unohtaa rakastaa muita ja itseään. Ja mä haluaisin, ei tarvitse suorittaa jatkuvasti. Ei tarvitse suorittaa. Sitten mä haluaisin vielä loppuun sanoa, mitä me tuosta on sanottu. Että me kaikki, miesoletetut, naisoletetut, jokainen meistä ihmisistä tarvii vapautusta näistä järjestelmistä ja sukupuolirooleista. Että ei ole kyse pelkästään naisoletetusta, vaan meistä kaikista ihmisistä, mikä tulee kans, samaan aikaan down to, mitä sä sanoit, rakkauteen. Miten me osataan tulla takaisin siihen inhimillisyyteen ja näihin niinku hienoihin just tunteisiin. Just näin. Sillä noutin mä haluan kiittää. Ja lähettää rakkautta myös omalle äidille, kaikille naisoletetuille, kaikille ihmisille, ketkä edes on osana elämää. Juhlilla niin feminismiä. Kaikille naisille feminismi, myös. Joo. Kiitos teille. Kiitos Halle, kun pääsit mestoille. Ja kiitos kuulijoille. Ja niin kuin mä oon sanonut, laittakaa ihmeessä viestiä. Me jaettiin tänään vaan omia näkemyksiä, omia ajatuksianne. Ja toivottavasti ehkä sait itse jotain näkemystä, jotain ehkä kipinää, uutta ajatusta. Ja haluttaisiin kuulla kanssa, että mitä ajatuksia on herännyt tästä. Mutta tällä erää, niin kuin sanottu, spread the love, peace and love. I'm not getting younger.
you're not alone. I'll wait till the end of time. Right. Open your mind. Surely it's plain to see. AOT attract superstar. Crystal Palace, brah, brah, brah. Linford Christie Stadium. Every Tuesday, flagging a boy. Athletes low key, capping the law. Croydon College, stacking up wall. Love so big, I give him my all. East or South, we're dreaming it all. Body hot, like cooking for long. We like to make love, like whilst the dogs. I was on his side, 55 to making a pro. Body hot, like cooking for long. We like to make love, like whilst the dogs. I was on his side, East or South, we're dreaming it all. Ran towards the last thought I could find. Yeah. Something bigger than the town that I had left behind. I remember packing on my bags, not saying my goodbyes. Also used to be a place I'd only ever start my dreams in, but home is where my heart is. Feel so alone in a city so big, cause I used to know the person that lived at 23 and try to smell the flowers that weren't on the common green. Getting off the 6-0 oysters just to spend my 30p. And I was just getting to know myself. The city it brought me in inside. You're not alone. I'll wait till the end of time. Open your mind. Surely it's plain to see. AOT attract superstar. Crystal Palace, brap, brap, brap. Linford Christie Stadium. Every Tuesday, flagging a boy. Athletes low key, capping a lot. Croydon College, stacking up what? Love so big, I give him my all. East or South, we're dreaming it all. Listen, had to clean up my heart, mind, body, and soul. The London city's my home. She love me, fair, come, babe, leak at your toes. Put bricks in the sticks, come, we remake, though. Invest my flow to my young boy, look in your book and grow. Back then, he's the boot, like we do up pro. Now his fins, we part from the block back days, cause we show down shows. Shows. Should I choose that Gucci or LV coat? Yo, I'm black and no hood on glow. The bando's beaming, my pastry comes from rotating phones. Gun step to the hood's gone clear, so much patience is greatness, call me bacon toast. Don't go scar practice, means perfect, girl, if you don't know, leave it to me, I'll call. Started at a country girl, while he had and got the grand. Had to change a couple schools, cause I wasn't fitting in. Take it straight to London, dream it big and let it grow, just so you know. Feel so alone when the city gets cold. I've known that I'd make it since I was a young girl. The world is right there, home is a place that makes my heart sing. You're not alone. I'll wait till the end of time. Open your mind. Surely it's plain to see. You're not alone. I'll wait till the end of time for you. Open your mind. Surely it's time to be with me.